painon, että se, jos se kastuu se naru kerran, niin se on heti semmoinen 15 grammaa painavampi ja vaikuttaa tuloksiin. Mutta ihan hyvinhän tuo lähti liikkeelle. Kiitos paljon. Kiitos. Joo, ei siihen vastaväitteitä tule täältäkään Jaakko meiltä. Terveys on tärkeä ja Helanderilla on aivan tarpeeksi niitä ollut viime vuosi. Joo, ehdottomasti kannattaa nyt satsata MM-kisoihin ja vaikka nyt ei tulisi yhtään kisaa ennen sitä, niin mä en olisi huolissaan Oliverin. Koska hän pystyi noinkin pienellä valmistautumilla heittämään noin kovan tuloksen tuolla Turussa. Että mieluummin sille, että sitten on siellä kunnossa, kun et nyt yrittää sitten väkisin heittää. Mieluummin Jytsinissä kuin...